Oletko koskaan miettinyt, mitä voi tienata lyhytvuokrauksella 1 kuukauden aikana? Mä kerron, mitä mä tienasin elokuun aikana. Pelkästään elokuussa mun tuotot oli 10 939,99 €. Tämä koostuu 3 tai tavallaan 4 kohteesta, mutta yksi näistä kohteista on Helsingissä. Se on yksiö ihan keskustassa ja siihen mahtuu majoittua 4 henkeä. Yksi näistä kohteista on Porissa, myöskin ihan keskustassa, ja siellä mahtuu majoittua myös 4 henkeä. Tämä viimeinen ja toiseksi viimeisin kohde on meidän oma talo maaseudulla. Siinä on erillinen saunarakennus pihassa, mitä mä vuokraan silloin tällöin. Ja sitten kun ollaan itse pidemmillä reissuilla tai pois, niin vuokrataan välillä sitten meidän päätalo. Siellä mahtuisi majoittua 8 henkeä, mutta nyt siellä on esimerkiksi ollut vain yksi vuokralainen. Ja noin puolet näistä tuotoista tuleekin pelkästään siitä meidän omasta talosta. Kiinnostaako sinua kuulla lisää Airbnb-vuokrauksesta?